tällainen avoimuuteen perustuva juttu, että just se, että on tärkeää, että aina se perhe tietää, missä mennään ja että heiltä on kysytty lupaa ja mennään niin kuin heidän ehdoillaan. Ja sitten kun tämä yhteistyö käynnistyy siinä, sitten sen jälkeen kun se etsivä on sen luvan saanut tältä perheeltä tai nuorelta, niin kun tavataan ensimmäistä kertaa, niin se yhteistyöpalaveri on myös sen henkinen, että lähdetään kyselemään vähän, mitä kuuluu ja että mitä te toivoisitte ja mikä teidän tilanne on ja näin. Et, eikä niin, että ammattilaiset ovat etukäteen istunut yhdessä ja pohtinut, mikä on oikea ratkaisu tähän tilanteeseen, vaan lähdetään vähän niin kuin puhtaalta pöydältä ja sen mukaan, mitä se perhe määrittelee siinä sit, ja tämmöset, niin kuin noudistaa tämmöisiä verkostodialogisia niin kuin hyviä periaatteita. Mitä ammattiryhmiä tässä on mukana? No, tarkoitus on, että kaikki lasten, nuorten, lapsiperheiden parissa työskentelevät niin kuin koulutetaan ja ottavat käyttöön tämän. Eli me ollaan lähdetty etenemään Espoon kaupungin sisällä niin, että Espoon niin kuin sivistystoimen tahot ja sit sosiaalitoimen molemmat siilot on otettu käsittelyyn ja kaikki sieltä toimijat. Eli on sitten ehkäisevistä palveluista tai lastensuojelusta korjaavista palveluista niin samalla tavalla. Ja sitten myös niin kuin terveysasemapuolelta, osalta terveysasemapuolelta, suun terveydenhuolto ihan niin kuin todella laajalla skaalalla. Ja sitten mikä parasta tässä on se, että tämä tulee myös se kolmas sektori mukaan. Että tämä yhdistää myös muita kuin, niin kuin kaupungin toimijoita keskenään, myös niitä kolmannen sektorin toimijoita. Tai sitten on niin kuin idea myös viedä tätä eteenpäin tässä, kun päästään etenemään, niin harrasteseuroihin ja tämän tyyppisiin, jossa ne näkee sitten sitä nuoren vapaa-aikaa aika paljon. Ja pystyy, niin kuin, että tulee niitä kontakteja myös sieltä. Että se on ehkä sellainen osa, mitä tällä hetkellä niin kuin yhteistyö ei ehkä kauhean vahvasti toimi. Et niissä yhteistyötä Espoossa kyllä tehdään, mutta se on paljon sit just näiden ammattilaisten välistä yhteistyötä, mutta sitten ei välttämättä oteta niitä vapaa-ajan toimijoita sieltä mukaan. Tässä on, niin kuin, tämä edistää myös sitä. Tuohan kuulostaa tosi hyvältä. Onko se niin, että kolmannen sektorin ja näiden harrastusryhmiä ja muiden vetäjiä ja työntekijöitä koulutetaan käyttämään? Kyllä, näin on tarkoitus, että edetään tietenkin silleen niin kuin maltillisesti siinä ja katsotaan, mitkä olisi sellaisia tahoja, jotka kannattaa ottaa mukaan ja jolla sellaisia valmiuksia on sitten tällaiseen yhteistyöhön lähteä. Mutta että on tärkeää korostaa sitä, että tätä tehdään monialaista yhteistyötä. Et ei ole vain niinku yhden sektorin sisällä tapahtuvaa, vaan yhden toiminnon sisällä, vaan tämä haastaa tosissaan meidän ammattilaisia niinku tekemään yhdessä työtä ja avaamaan niinku sitä, toisaalta niinku kasvattamaan sitä omaa ymmärrystä ja omaa osaamista myös toisten toimijoiden niinku kentästä niin, että sitä yhteistyötä voidaan tehdä. Ja sehän on se sellainen haaste, että meillä usein ne verkostot on niitä tuttuja tahoja, joiden kanssa ollaan totuttu toimimaan ja jotka on niinku hyviksi koettu, mutta tämä tuo sitten sellaisia uusia ja yllättäviä kumppanuuksia myöskin. Mikkelissä yksi toimija on hauskasti kuvannut sitä, että tässä on vähän kysynyt niin sokkotreffeistä, että tätä kautta kun ilmoittautuu siihen tai käyttää sitä järjestelmää, niin sieltä voi tulla millainen kumppani tahansa. Että olla tavallaan niin kuin valmius ja halu myös tehdä sitä yhteistyötä aika avoimesti erilaisten toimijoiden kanssa. Ajatus on just se, että hyvin monenlaiset toimijat tulisi tähän mukaan, jos mä ajattelen vaikka TE-toimistoa niin, tai Kelaa tai muuta, niin mun mielestä on hyvin niin kuin tärkeitä tahoja, joiden pitäisi olla mukana tässä myöskin. Ja samalla niin kuin nyt ollaan esimerkiksi, no kaupungin sisältä on nyt esimerkiksi aikuissosiaalityön lähes mukaan, eli kaikki tästä työllistävissä palvelut, tämän tyyppiset, ja niin kuin tämmöinen alueellinen aikuissosiaalityö, siis, että myös he, ja jos he kohtaa niin kuin siellä aikuisia tai perheitä, jotka on ylitään meidän kohderyhmän ikärajan, niin he huomioivat myös siinä perheessä olevat lapset, ja silloin he voivat ikään kuin käyttää tätä järjestämättä lasten osalta, ja tulee myös tämän tyyppiset niin kuin toimijat sitten, niin kuin nähdään paljon laajemmin sitä kokonaiskuvaa. Meillä on tämmöinen sähköinen palautekysely ollut niille koulutuksiin osallistuneille henkilöille ja siihen, ketä on vastannut, niin todella positiivista palautetta, että heistä niin kuin noin 80% kokee, että Espoon kaupungissa on tarvetta tällaiselle työvälineelle ja reilu 70%, vähän vajaa 80% kokee, että tämä tulee edistämään lasten ja nuorten niin kuin varhaisempaa tukemista ja ammattilaisten välistä yhteistyötä. Ja koulutusten jälkeen melkein 70% sanoo, että ottaa toimintamallin käyttöönsä, että se on mun mielestä aika huikea tulos, jos ajattelee sitä, että on kuitenkin ihan uudellaista asiasta kysymys ja uudellaista työskentelytavasta. Niin selkeästi niin kuin se maaperä on todella hedelmällinen tämän tyyppisen